Hei kaikille ja ihanaa keskiviikkoaamua, Suomi. Täällä Losissa on vielä tiistai-ilta, mutta kuten tapojen mukaan keskiviikkoisin on Kalifornian rikosmysteeripäivä. Ja mikä sen parempi aika aloittaa kuin heti aamusta kertomaan näitä kivoja tarinoita. Miten teillä menee? Mä oon nyt vihdoin täysin toipunut koronasta. Toivottavasti te olette pysynyt kaikki terveenä. Mitäs muuta? Edellisessä videossa oli puolipilvinen päivä, eli jatkuvasti valotus muuttuu. Tänään on myös sellainen päivä, joten pahoittelut, jos tässä koko ajan tulee erilaista pimeää ja valoisaa, niin ei ole mun kontrolloitavissa. Mulla ei ole mitään muita valoja kuin luonnonvalo täällä mun seurana, joten näillä mennään. Tämän päivän keissiä te olette ahkerasti toivonut multa, ja mä välillä on tällaisissa keisseissä, mitkä on jo tosi tunnettuja ja läpikäytyjä, niin mietin, että mulla ei kyllä ole mitään uutta kerrottavaa tästä, mutta ehkä se vaan on se tapa, millä kerrotaan, niin on usein erilainen. Ja sitten taas mä mietin kanssa sitä, että kun mä kuitenkin seuraan näitä juttuja englannin kielellä, niin ehkä on mukavampi joillekin ihmisille seurata näitä suomen kielellä. Niin nämä on vähän niin kuin sellaisia suomenkielisiä versioita sitten näistä tunnetuista tapauksista. Eli mulla ei ole mitään uutta kerrottavaa, mutta mä voin kertoa tämän uudestaan suomeksi. Eli tänään keissinä siis erittäin pyydetty Night Stalker. Jee! Yeah. Mä tiedän, siis ihan Supermondi laittoi mulle viestiä tästä, että voitko kertoa. No minäpä kerron. Ärsyttää, kun mä koko ajan vajoon tänne. Mä oon yrittänyt vaihtaa tuoleja ja kaikkea mahdollista, mutta mun ryhti ei vaan niin kuin pysy. Mulla on nyt tämmönen baarijakkara, missä mä yritän. Tollainen, mikä näkyy tuolta takana. Niin sori, jos mä laskeudun tässä koko ajan alaspäin. No joo, yritetään mä nyt keskittyä tähän tarinan aloittamiseen. Ricardo Leiva Muñoz Ramirez, a.k.a. Richard Ramirez, syntyi 29. helmikuuta 1960 El Pasossa, Texasissa. Tää oli viisilapsinen meksikolaismaahanmuuttajaperhe. Ja Richardin isä Julio oli siis entinen poliisi, joka vaihtoi alaa ratatyöläiseksi, jonka johdosta perhe siis muutti Meksikosta USA:han. Julian oli myös alkoholisti, hyvin räjähdysherkkä ja usein pahoinpiteli sitten muita perheenjäseniä. Eli tämä ilmapiiri tässä perheessä oli tosi ahdistava, sellainen, että koko ajan tavallaan piti varoa mitä sanoo ja mitä tekee, ettei vaan tämä Julio raivostu niin, että sen piha äityisi fyysiseksi väkivallaksi. Niin toisin sanoen kukaan ei oikein viihtynyt kotona. No 2-vuotiaana Richard sai sitten päävamman, kun huonekalu tai joku hylly kaatui hänen päähänsä niin, että hän sai ison vekin tähän otsaan. Sen lisäksi 5-vuotiaana Richard sai toisen päävamman, kun hän tipahti keinusta ja keinu pamautti häntä päähän. Ja se tuli niin kova, että Richard menetti hänen tajuntansa. Ja me tiedetään näistä aikaisemmista keisseistä, mitä mä oon kertonut, päävammat. Usein näillä sarjamurhaajilla on joku päävamma lapsuudesta. No näistä päävammoista johtuen, koska niistä oli jäänyt pysyvä aivovamma Richardille, niin hän kärsi välillä tällaisista sairaskohtauksista, jotka oli vähän tällaisia niin kuin epilepsiakohtauksen tyylisiä. Ja koska kotona oli niin kamala olla, niin Richard sitten pakeni tätä ahdistavaa kodin ilmapiiriä lähellä asuville sukulaisilleen. Ja hän kokikin saavansa sitten ohjausta, turvaa ja lohtua paljon vanhemman serkkunsa Miguelin luota. Ja Miguel oli sitten myös vähän omanlaisensa jantteri. Hän oli siis taistellut Vietnamin sodassa ja varmasti itsekin kärsi vaikka jos jonkinmoisesta posttraumaattisesta stressioireyhtymästä ja muista mielenterveydellisistä häiriöistä. Ja hän sitten ajattelikin, että tälle hänen hyvin nuorelle serkulle sopii nämä sotatarinat tosi hyvin, niin hän kertoi tosi yksityiskohtaisesti, kuinka hän oli raiskannut ja paloitellut ihmisiä Vietnamissa. Ja hänellä oli muun muassa myös polaroid-kuvia ennen ja jälkeen näiden hänen uhriensa kanssa. Ja hän näytti näitä ihan mielellään sitten Richardille ja Richard kiehtoutui sitten näistä, koska hän tosi paljon ihaili tätä hänen vanhempaa serkkuaan. Ja myös tämä Miguel ajatteli, että 10-vuotiaalle sopii tosi hyvin näyttää muutama kikka armeijasta. Muun muassa, että miten tappaa ihminen. 4. toukokuuta 1973 Richardin ollessa 13-vuotias hän oli hengailemassa täällä hänen serkun Miguelin luona taas vaihteeksi, todennäköisesti siksi, että isä oli kännissä ja kotona oli ihan kamalaa. Ja tämän aikana Miguel ja Miguelin vaimo ajautui sitten riitaan. Ja tämä riita äityi niin pahaksi, että Miguel lopulta ampui vaimoaan kasvoihin tappaen tämän. Ja Richard oli koko ajan siellä vieressä silleen,
Ahaa. No Miguel pidätettiin, mutta todettiin syyn takeettomaksi hetkellisen ymmärrystä vailla olevan mielentilan johdosta, joka todennäköisesti oli tämä sodasta aiheutunut trauma. Ja hän sitten istui 4 vuotta psyykkisessä sairaalahoidossa, jonka jälkeen hän vapautui täysin. Ja koska Richard ei sitten voinut enää paeta tätä ahdistavaa kodin ilmapiiriä Miguelin luo, niin hän päätti muuttaa isosiskonsa Ruthin ja tämän aviomiehen Roberton luokse. Ja myös tämä Roberto oli ihan sekopää. Niin kuin, että on paskasta tilanteesta toiseen paskaan tilanteeseen, taas paskaan tilanteeseen. Että tämä, niin kuin, tämä on niin kuin pedattu jo huonoksi. Mä en todellakaan puolustele sitä, mitä Richard teki, mutta joo. Ja tiedätte, mitä mä tarkoitan. No, tämä Roberto, hän oli tirkistelijä. Hän tykkäsi siis kulkea naapurustossa tirkistellä naisia heidän ikkunoidensa läpi ilman, että he ties. Hän tykkäsi murtautua koteihin, mennä piiloon ja katsoa, kun ihmiset vaihto vaatteita siis. Niin hän ajatteli, että hei, tämä on tosi kiva bondausaktiviteetti. Hän ottaa Richardin mukaan ja opetti tätä, että miten voi stalkata ihmisiä ilman, että he huomaa. No, 14-vuotiaana varhaisteini Richard, hänellä alkaa tulemaan kehossa muutoksia ja hän alkoi käyttämään LSD:tä. Hän oli myös kiinnostunut satanismista ja okkultismista ja hän alkoi nyt tässä vaiheessa sitten yhdistämään seksuaalisia fantasioita väkivaltaan. Ja Richard edelleen oli sitten lukiossa ja hän samaan aikaan työskenteli Holiday Inn -hotellissa. Ja hän sitten käytti hyväkseen tätä työntekijöiden yleisavainta, jolloin hän murtautui, eli meni luvatta sisään asiakkaiden huoneisiin ja varasti sieltä tavaraa. Ja kerran Richard oli sitten nähnyt tällaisen pariskunnan ja piti ilmeisesti tätä pariskunnan naispuolista henkilöä viehättävänä ja vähän niin kuin katsoi, että milloin tämä mies lähtisi pois. Ja kun tämä mies poistui huoneesta, Richard päätti, että hän menee ja raiskaa tämän naisen. Mutta tämä mies ei ollut niin kauan aikaa pois, joten hän kerkesi tulla takaisin ennen kuin Richard oli ehtinyt tehdä mitään, mutta hän sai Richardin kiinni itse teosta, jonka jälkeen Richard sai sitten potkut täältä Holiday Innistä. Jostain syystä tämä pariskunta ei halunnut kuitenkaan tulla todistamaan oikeuteen. Mä en oikein tiedä, että miksi. Olikohan silleen, että he oli itse sitten tekemässä jotain luvatonta, jonka jälkeen he halusi vältellä mitään ekstra huomiota. Mutta he ei halunnut tulla todistamaan oikeuteen tätä tapausta, jonka johdosta nämä syytteet sitten tiputettiin, koska ei ollut todisteita. No, lukion tokalla luokalla sitten Richard päätti, että tämä koulu ei olekaan mun juttu. Hän jätti koulun kesken, koska hänen mielisairaalasta ulospäässyt serkkunsa Miguel oli taas vapaalla jalalla, joten oli kivempaa keskittyä Miguelin ja Roberton kanssa huumeisiin ja tirkistelyyn. Ja 22-vuotiaana Richard saa sitten tällaisen kuningasidean, että hän muuttaa Kaliforniaan. Ja hän asettautui San Franciscoon, missä hän tutustui ensimmäistä kertaa kokaiiniin, joka jo itsessään tekee ihmisistä ihan kusipäitä. 10. huhtikuuta 1984 Richard asui tällaisessa hotellityyppisessä asuntolassa, missä siis on vähän niin kuin iso taloyhtiö. Ja Richard näki sitten 2 lasta leikkimässä pihalla. 9-vuotias kiinalaisamerikkalainen Mei Leung ja hänen 8-vuotias pikkuveljensä. Ja nämä lapset sitten oli ilmeisesti kadottaneet tällaisen $1 setelin ja yritti etsiä sitä. Ja Richard sitten lähestyi lapsia ja sanoi tälle vanhemmalle lapselle, eli tälle tytölle, että hän tietää, missä tämä dollarin seteli on. Että jos tyttö seuraa Richardia, niin hän voi näyttää. Richard johdatti tämän 9-vuotiaan tytön tämän taloyhtiön kellariin. Hän pahoinpiteli, raiskasi ja puukotti tämän lapsen kuoliaaksi. Tämän jälkeen hän ripusti tämän lapsen ruumiin putkesta roikkumaan ja poistui rikospaikalta. Ja tämä on Richardin ensimmäinen rekisteröity murha. Voi olla, että niitä on aikaisemmin tapahtunut, mutta ei ole voitu yhdistää Richardiin. Ja tämä murha on pystytty yhdistämään Richardiin itse asiassa vasta 2009 DNA-testin avulla. Et niin kauan aikaa vuodesta 1984 vuoteen 2009 tämä on ollut selvittämätön murha. No, tämän lapsen murhaamisen jälkeen Richard päättää vaihtaa maisemaa ja hän siirtyy Los Angelesiin. Ja täällä nyt sitten Los Angelesissa tapahtuu tosi paljon. Ja mä itse asiassa nyt teen teille tällaisen kartan, mihin mä merkitsen, missä kaikkialla tapahtuu mitä. Eli keltaiset pylpyrät, missä on tähti, niin ne on paikkoja, missä Richard on tehnyt jotain. Ja punainen on aina se, mistä puhutaan tällä hetkellä. Okei. En tiedä, onko tämä teidän mielestä kiinnostavaa, mutta
varmaan mulle, kun mä asun täällä, niin mua kiinnostaa, että missä päin on tapahtunut mitäkin. 28. kesäkuuta 1984 79-vuotias Jenny Wincow löytyy murhattuna sängystään Glassell Park-alueelta Los Angelesista. Hänet on siis puukotettu ja kurkku on viiletty auki. Ja murtautuja on siis tullut sisään ikkunan kautta, josta itse asiassa löytyy sormenjälki, mutta ketään ei pystytä yhdistämään tähän sormenjälkeen. Mutta spoileri, se oli Richard. No lähes vuosi tästä ensimmäisestä, eli tämän lapsen murhasta, Richard janoaa verta jälleen. 17. maaliskuuta 1985 Richard hyökkää 22-vuotiaan Maria Hernandezin kimppuun Rosemead-alueella Losissa. Richard siis ampuu Mariaa kasvoihin tämän pysäköidessä autoaan kotinsa pihatielle. Mutta Maria nostaa siis kädet suojatakseen itseään ja hänellä on siis käsissä avainnippu, joka hidastaa tai bounceaa tämän luodin pois. Mutta Richard ei huomannut tätä, joten Maria kaatuu maahan ja esittää siis kuollutta. Tämän jälkeen Richard sitten menee sisään tähän Marian taloon, missä Marian 34-vuotias kämppis Doyle Yoshi Okazaki oli sisällä. Ja tämä kämppis siis kuulee, että joku on tullut sisään ja hän tajuaa, että se ei ole Maria. Ja hän menee piiloon ja kun hän yrittää kurkistaa keittiön tason tai jonkun pöydän takaa, Richard huomaa hänet ja ampuu hänet siihen paikkaan kuoliaaksi. No tämän jälkeen Richard sitten poistuu asunnosta. Ja vain pari tuntia myöhemmin hän ampuu kuoliaaksi 30-vuotiaan Tsai Lianin Monterey Parkissa, kun hän varastaa tämän auton. Mutta jostain syystä hän ei sitten ottanut tätä autoa, vaan lähtikin vaan juoksemaan karkuun. No, kaksi murhaa ja yksi murhan yritys näin lyhyen ajan sisällä herättää sekä poliisin että median kiinnostuksen. Ja pian Richardin tuntomerkit on ihan joka paikassa mediassa. Ja häntä kutsuttiin siis nimellä Valley Intruder tässä vaiheessa. Koska Losissa niin kuin tämä ympärillä oleva vuoristo, missä on ikään kuin kyliä, sitä kutsutaan Valleyiksi. Ja kaikki tämä tapahtuu tuolla niin kuin vuoristoalueella tai vuorten lähellä. Niin ennen kuin Richardia kutsuttiin Night Stalkeriksi, itse asiassa Golden State Killer oli Night Stalker ennen Richardia, ennen kuin hänestä tuli Golden State Killer, joten Richard on tässä vaiheessa Valley Intruder. Mutta joo, mä kerron tämän tarinan loppuun, niin saatte kuulla, mitä tässä tapahtuu. No 27. maaliskuuta 1985, eli vain 10 päivää myöhemmin tästä tapauksesta, Richard murtautuu taloon, johon hän on vuosi aikaisemmin murtautunut aikaisemminkin, Whittier-alueella Kaliforniassa. Noin kello 2 yöllä Richard ampuu 64-vuotiaan Vincent Zazaran, jonka jälkeen tietenkin hänen 44-vuotias vaimonsa Maxine herää. Joten Richard pahoinpiteli Maxinin ja sitoi tämän ja pakotti hänet paljastamaan, missä kodin kaikki arvoesineet ovat. Ja Richardin siis penkoessa näitä arvoesineitä Maxine pääsee irti näistä siteistä. Ja hän muisti, että hänen miehellään on haulikko sängyn alla ja hän pääsi sinne, sai napattua haulikon, osoittaa Richardia. Klik! Se ei ollut ladattu. Ja kun Richard huomaa tämän, hän raivostuu. Ja hän ampuu Maxinea 3 kertaa, jonka jälkeen hän käy hakemassa keittiöstä veitsen ja puukottaa tätä useaan otteeseen. Hän myös kaivoi Maxinen silmät päästä. Ja hän laittoi nämä silmät korurasiaan, jonka hän varasti ja otti mukaansa. Aamulla sitten pariskunnan aikuinen poika Peter oli tullut käymään ja löytänyt nämä ruumiit. Ja soitti poliisit. No Richardin kengän jälki sitten löytyi kukkapenkistä. Ja siitä tuli poliisin yksi tärkein todisteaineisto. Ja myös nämä luodit, jolla Richard oli ampunut nämä ihmiset, pystyttiin yhdistämään näihin aikaisempiin murhiin, joten nyt tässä vaiheessa poliisi tajuaa, että heillä on sarjamurhaaja liikkeellä. 48 päivää myöhemmin, 14. toukokuuta 1985, Richard murtautuu 66-vuotiaan Bill Doyne ja 56-vuotiaan Lillian Doyne asuntoon Monterey Parkissa. Richard pahoinpitelee ja ampuu Billin, jonka jälkeen hän sitoo ja raiskaa Lillianin. 15 päivää myöhemmin Monroiva-alueella Richard murtautuu 83-vuotiaan Mabel Bellin ja tämän kehitysvammaisen siskonsa Florence Langin asuntoon. Richard löytää keittiön pöydältä vasaran, jolla hän käy naisten kimppuun. Hän sitoo molemmat naiset
hän iskee sähköjohdolla sähköiskuja Maybelline. Hän raiskaa Florencen ja piirtää huulipunalla pentagramin sekä Florencen reiteen että molempien makuuhuoneiden seinälle. Ja kesti siis 2 päivää ennen kuin nämä naiset löydettiin. Ja molemmat naiset oli vielä elossa heidän löytyessään, mutta valitettavasti Mabel kuoli vammoihinsa sairaalassa. Ja seuraavana päivänä tästä tapauksesta Richard ajaa Burbankiin ja murtautui 42-vuotiaan Carol Kylin ja 11-vuotiaan pojan asuntoon. Ja hän siis vangitsi molemmat uhrit käsiraudoilla ja alkoi etsimään sitten talosta arvotavaraa. Ja hetken kuluttua hän irroitti Carolin ja raiskasi tämän useaan otteeseen. Ja kielsi Carolia katsomasta häneen ja lopulta jätti heidät sitten elossa kotiinsa. Ja 3 päivää myöhemmin tästä Richard ajoi Arcadia-alueelle, valitsi randomisti jonkun talon, joka sattui kuulumaan 75-vuotiaalle leskirouva Louise Cannonille. Ja Richard taas tapansa mukaan murtautui sinne sisään. Hän löysi Louisen nukkumasta sängystään, joten päätti lampulla hakata hänet tajuttomaksi. Tämän jälkeen Richard meni keittiöön, haki sieltä veitsen ja puukotti Louisea monta kertaa vielä sen jälkeen, kun Louise oli jo kuollut, niin hän puukotti Louisen ruumista. Ja tästä sitten 3 päivää myöhemmin Richard murtautui asuntoon Sierra Madren alueella, mistä hän löysi 16-vuotiaan Whitney Bennettin nukkumasta, jonka hän sitten päätti pahoinpidellä. Ja hän yritti kuristaa Whitneyn sähköjohdolla, mutta kun hän näki tästä sähköjohdosta pinkoilevia kipinöitä ja sen jälkeen Whitneyn ottavan niin kuin happea, niin hän uskoi itse Jeesus Kristukseen tulleen pelastamaan tytön. Joten Richard lähti ja Whitney Bennett selvisi ja hän sai 478 tikkiä päähänsä tästä kamppailusta Richardia vastaan. 2 päivää myöhemmin tästä, eli kesäkuun 7. Richard murtautui 60-vuotiaan Joyce Nielsonin asuntoon Monterey Parkissa taas. Ja Joyce oli siis nukahtanut sohvalle ja Richard löysi Joycen sohvalta ja päätti pahoinpidellä tämän hengiltä. Hän polki Joycea jalalla niin kovaa naamaan, että Joycen kasvoihin jäi kengänjälki Richardista. Ja poliisin saapuessa paikalle poliisi tietenkin pystyi yhdistämään tämän kengänjäljen siihen samaan kengänjälkeen, joka oli löytänyt sieltä Vincentin ja Maxinin kukkapenkistä. Ja tämän jälkeen siis samana iltana Richard murtautui samalla alueella sijaitsevan 63-vuotiaan Sophie Dickmanin asuntoon, missä hän taas pahoinpiteli ja vangitsi Sophien käsiraudoilla, jonka jälkeen hän pakottaa Sophietta sitten näyttämään, missä on kaikki arvoesineet, ja kun hän on saanut haalittua kaiken, hän pakottaa Sophien vannomaan saatanan nimeen, että kaikki varmasti on nyt Richardin hallussa. Jonka jälkeen Richard lähtee ja hän ajattelee, että mä ehkä tarviin jotain vähän tehokkaampaa näihin mun harrastuksiin. Joten 20. heinäkuuta Richard astelee kauppaan ja hän ostaa itsellensä viidakkoveitsen. Mikä yllättävää kyllä ei täällä Losissa ole mitenkään epätavallista ilmeisesti. Mulla on siis tämmönen Citizen-applikaatio, missä mä näen, että mitä kaikkea tässä ympäristössä tapahtuu. Se kertoo mulle esimerkiksi kaikki liikenneonnettomuudet. Se myös kertoo mulle kaikki, mihin tarvitaan poliisia. Ja useasti täällä on joku heilumassa tollasen viidakkoveitsen kanssa. Niin mä vaan mietin sitä, että kun joku tämmönen hörhö menee kauppaan ja päättää ostaa viidakkoveitsen, niin mitä nämä myyjät niin kuin kelaa? Miksei näiltä oteta mitään tietoja ylös? Niin kuin, mihin ihminen tarvitsee Losissa viidakkoveistä? Kysynpä vaan. No, tämän veitsen ostamisen jälkeen Richard sitten ajaa Glendaleen. Ja Glendaleissä hän sitten murtautuu 66-vuotiaan Leila Knadingin ja 68-vuotiaan miehensä Maxonin asuntoon. Ja niin innoissaan tästä hänen veitsiostoksesta hän ryntää suoraan tänne parin makuuhuoneeseen ja alkaa sitten hakata näitä ihmisiä viidakkoveitsellä, jonka jälkeen hän vielä ampuu pariskunnan kuoliaaksi. Jonka jälkeen hän tietenkin tonkii asunnon kaikista arvoesineistä ja poistuu paikalta. Ja samana yönä vielä, kello 4 aikaan yöllä, Richard murtautuu toiseen taloon Sun Valleyssä. Ja täällä hän sitten ampuu aviomiehen, raiskaa vaimon ja sitoo perheen 8-vuotiaan lapsen.
Ja hän sitten riuhtoo tätä lasta ympäri tätä asuntoa, että tämän lapsen pitää paljastaa, missä on kaikki arvoesineet. Ja sitten vannomaan saatanan nimeen, että varmasti kaikki arvoesineet on löytynyt, jonka jälkeen Richard pakenee paikalta. Ja tämä tosi rohkea poika pääsee irti näistä siteistä ja hän juoksee naapureille pyytämään apua. No, 6. elokuuta 1985 Richard ajoi Northridgeen ja murtautui nuoren parin Virginia ja Chris Petersonin kotiin. Hän ampui Virginiaa kasvoihin. Jännä juttu, kun hänen serkku muuten murhasi vaimonsa ampumalla kasvoihin, jonka Richard siitä jotenkin saanut päähänsä tämän. Sen jälkeen Richard ampui Chrisia niskaan, mutta Chris pystyi tämän jälkeen vielä taistelemaan Richardia vastaan, josta Richard tietenkin säikähti ja pakeni, ja molemmat uhrit selvisivät hengissä. No 8.8. eli vain 2 päivää myöhemmin sitten tästä edellisestä incidentistä, Richard ajaa Diamond Bariin ja murtautuu 27-vuotiaan Sakina Abowathin ja tämän 31-vuotiaan Elias Abowathin kotiin noin kello 2.30 yöllä. No, edellisestä kerrasta oppineena Richard päättää välittömästi ampua sitten miehen ensimmäiseksi. Eli hän murhaa Eliaksen ja käsiraudoittaa Sakinan ja pakottaa tämän taas näyttämään kaikki arvoesineet talosta, vannomaan saatanan nimeen ja lähtee. Ja jos ihmettelet, että mitä poliisi tällä välin mahtoi tehdä, niin he siis seuraa näitä Richardin jälkeä ja pystyy jatkuvasti yhdistämään nämä samaan tekijään. Mutta poliisi on tässä mielessä hyvin fiksu, että he ei halua oikein tehdä tästä mitään mediaspektaakkelia, he ei halua antaa kauheasti tietoja ulos, koska he ei halua säikäyttää tätä tekijää, että tämä tekijä pakenisi ja piiloutuisi. He antaa tämän tekijän ajatella, että hän on ikään kuin lain yläpuolella ja voittamaton. Mutta koska tämä tilanne oli näin paha ja näitä murhia tuli niin kuin joka päivä ja yhden päivän aikana saattoi tulla useita, niin poliisin on pakko pitää tässä vaiheessa tiedotustilaisuus ja pyytää ihmisiä lukitsemaan ikkunat ja ovet erittäin tarkasti. Ja tässä lehdistötilaisuudessa Richard saa sitten nimekseen The Night Stalker. Mutta tässä vaiheessa poliisi sitten tekee typerän virheen, koska he päättää kertoa ulos, että mitä todisteita heillä on. Ja hehän sitten kertoo, että heillä on tämä kengänjälki. Ja totta kai Richard katsoo tätä lehdistötiedotusta ja tajuaa, että oh shit, että hänen kenkänsä on aika harvinaiset tällaiset avian kengät, joten hän päättää sitten lähteä ilmeisesti San Franciscoon, mistä hän heittää nämä kengät Golden State Bridgeilta alas. No, nyt kun Richard on täällä San Franciscossa, hän päättää käyttää tämän ajan hyödykseen, joten uusien kenkien shoppailun lisäksi hän päättää murtautua keski-ikäisen pariskunnan Peter ja Barbara Pannin kotiin. Ensin hän ampuu Peterin kuoliaaksi, jonka jälkeen hän pahoinpiteli ja raiskasi Barbaran, ja tämän jälkeen ampui tätä päähän. Ja tämän jälkeen Richard otti sitten Barbaran huulipunan, hän piirsi pentagramin seinälle ja kirjoitti siihen Jack the Knife. Tämän jälkeen Richard lähtee takaisin Los Angelesiin. Hän päätyi Mission Viejo-alueelle. Ja 24.8. hän tunkeutui 30-vuotiaan Bill Carnes ja 29-vuotiaan Ines Ericssonin asuntoon takaoven kautta. Ja Richard ampui Billia 3 kertaa päähän ja huusi tälle järkyttyneelle Inesille: "Minä olen Night Stalker!" Ja pakotti sitten Inestä vannomaan saatanan nimeen, jonka jälkeen hän pahoinpiteli ja raiskasi Inesin. Hän ryösti kodin ja lähti. Ines pääsi irti näistä hänen siteistään ja juoksi äkkiä naapuriin hakemaan apua. Ja Billin päästä poistettiin 3 luotia ja hän selvisi hengissä. 28. elokuuta Richardin yksi varastamista autoista löytyi hylättynä, ja vaikka Richard oli tosi tarkka pyyhkimään kaikki autot, mitkä hän varasti, niin tästä autosta löytyi 1 sormenjälki. Jostain syystä tämä sormenjälki pystyttiin sitten yhdistämään Richardiin. Mä en tiedä, miksei se ensimmäinen pysty, että oliko se vaan puolikas sormenjälki, mutta tämä sormenjälki oli match Richardiin, koska Richardilla oli ilmeisesti pidätys allaan huumeiden hallussapidosta. Joten poliisi päättää tässä vaiheessa pitää sitten uuden lehdistötilaisuuden ja todella ylimielisesti päättää sitten todeta, että tiedämme kuka olet ja pian tietävät kaikki muutkin, mikä on niin turhaa, menkää ottamaan se kiinni mieluummin. No, Richard sitten tietenkin näki tämän ja säikähti ja päätti hypätä bussilla Arizonaan, koska hänen veljensä ilmeisesti asui sitten Arizonassa. Ja ilmeisesti hänen veljensä oli täysin tietämätön, että mitä Richard täällä Losissa oli oikein puuhaillut. Mutta Richardin päästessä Arizonaan hän hyppää uudestaan bussiin takaisin Losiin.
Ja 31.8. hän päätyi takaisin Los Angelesiin ja astuessaan bussista ulos hän huomasi, että hänen kasvonsa ovat jokaisen lehden etusivulla. No nyt sitten Richard sai ihan paniikkikohtauksen. Ja hän lähtee päämäärättömästi vaan juoksemaan. Ja hän päätyy sitten itäisen Los Angelesin alueelle. Tämä ei ole mitään tällaista kauhean kivaa aluetta. Joten Richard päättää sitten tällä alueella varastaa auton. Mutta täällä lähistöllä liikkunut tämmönen jengi. Ne näkee tämän Richardin yrityksen ja on silleen, ei muuten käy. Joten tämä jengi sitten hyökkää Richardin kimppuun ja hakkaa tämän tajuttomaksi. Kunnes poliisi saapuu paikalle hajottamaan tämän kohtauksen ja huomaa, että kukas muukaan siinä maassa makaa kuin itse Richard Ramirez. Joten poliisi sai tämän rikollisjengin avulla Richardin kiinni. 22. heinäkuuta 1988 Richard Ramirezin oikeudenkäynti alkoi. Ja täällä Richard näytti kaikille hienoa piirustusta, jonka hän oli tuhertanut vankilassa. Ja 3.8. vankilatyöntekijät kertovat, että he olivat sivukorvalla kuulleet Richardin salakuljettavan aseen tänne oikeuteen ja ampuvansa syyttäjän. Joten tämän jälkeen jokainen, joka saapui oikeussaliin, oli käveltävä metallipaljastimen läpi. No 14.8. sitten oikeudenkäynti jouduttiin keskeyttämään, sillä yksi valamiehistä ei ollut saapunut paikalle. Ja tämä valamies, joka oli siis nainen, löydettiin kotoaan ammuttuna. Ja tämähän sitten synnytti ihan hirveän paniikin näissä muissa valamiehissä. Oh shit, onks Richard onnistunut jotenkin murhauttamaan yhden valamiehistä vankilan ulkopuolelle. Mutta tämä oli vaan traaginen sattuma, sillä tämän kuolleen valamiehen oma poikaystävä oli ampunut tämän, jonka jälkeen tämä poikaystävä oli ampunut itsensä läheisessä hotellissa. No, yksi sairas yksityiskohta lisää. Richardilla oli nimittäin faneja ja ihailijoita. Miehet ihailivat hänen työtään ja naiset halusivat naimisiin tämän mätähampaan kanssa. Ja muun muassa tämän kuolleen valamiehen tilalle otettu valamies oli siis pakkomielteisesti ihastunut Richardiin. Mä en oikein tiedä, miten hän on onnistunut keplottelemaan itsensä tonne. Ja 20. syyskuuta 1989 Richard Ramirez todetaan syylliseksi kaikkiin häntä vastaan asetettuihin syytteisiin. 13 murhaa, 5 murhan yritystä, 11 seksuaalirikosta ja 14 murtovarkautta. Ja Richard tuomittiin kaasukammio kuolemaan Kaliforniassa, mihin Richard sitten totesi, pikku juttu, kuolema on aina ollut minun alaani. Nähdään Disneylandissa. Mutta Richard Ramirez sitten kuoli hitaisesti ja tuskallisesti verisairauteen vuonna 2013 53-vuotiaana kalifornialaisessa vankisairaalassa. Ja täällä Losissa siis tämmönen turistivinkki, jos oot joskus tulossa käymään, niin täällä on tämmönen museo kuin Museum of Death. Ja siellä on kaikkea tällaista tosi kivaa aiheeseen liittyvää näytillä. Muun muassa rakkauskirjeitä, joita Richard vastaanotti vankilassa ollessaan. Että tämmönen tarina sitten tänään. Tiedän, että oli erittäin pyydetty. Toivottavasti mä kerroin sen viihdyttävällä tavalla. Kauheeta sanoa noin. Toivottavasti te saitte tästä jotain uutta irti. Tai mahdollisesti vaan nautitte kuuntelemisesta. Tää on niin outoa kertoa näitä ihan kamalia tarinoita, kun eihän nää tavallaan ole viihdettä, mutta mä ymmärrän kyllä erittäin hyvin, että miksi ihmiset on näistä kiinnostunut, kun mä itekin oon true crime -fani. No. Kommentoikaa ihmeessä, millaisesta aiheesta haluatte kuulla lisää. Ihanaa, kun te olette ehdottanut mulle kaiken näköistä, mitä teitä kiinnostaa, niin mä tässä jatkan tutkimuksiani ja yritän tehdä teille paljon lisää videoita. Mutta kiitos, kun katsoit tänne asti ja nähdään taas sitten ensi keskiviikkona. Moi moi!